No se on Antti, morjesta. Käydään tällä videolla vähän läpi, että mikä meidän yrityksen tämänhetkinen tilanne on ja lähdetään katsoa asioita yksi kerrallaan läpi siihen liittyen. Kesälomat on vähän niin kuin lusittu ja mä työskentelen päivätyössä opettajana, niin kesä tulee aina ja menee vähän liian nopeasti. Mutta tällä kertaa kerkesi nyt vähän jotakin omia projektejakin saamaan sitten työstettyä eteenpäin. Ja mikä meillä nyt sitten tällä hetkellä yrityksen tilanne on se, että kirjanpitäjä aloitti elokuussa hommat, siirsin sitten kirjanpitovastuu heille, ettei tarvi niihin enää itse aikaa sitten käyttää. Ja sitten brändi-ilmettä työstettiin kesäkuun aikana oikeastaan jo valmiiksi, että se on nyt sitten valmiina ja käyttö otettu Shopifyssa ja YouTubessa ja niin edelleen. Mulla on nyt yksi valmistaja suora yhteys ja sitten 2 tukkua, mistä mä oon tavaraa tilannut, ja tänään pitäisi itse asiassa ensimmäiset tilaukset tulla sitten toimituksessa kotiin ja täytyy niistä vaikka joku lyhyt video sitten tehdä, unboxingia tai jotain sen tyyppistä, ja katsotaan vähän mitä tavaraa sieltä on ensimmäisessä tilauksessa tullut. Nämä tähän mennessä tilatut tuotteet, niin ne on nyt lisätty sitten Shopify-kauppaan ja niillä on omat tuotekortit jo valmiiksi tehty, että sillain ihan hyvällä mallilla se alustakin, mutta meillä jo tällä hetkellä. No mitä haasteita nyt tässä on tähän mennessä tullut, niin verottajan alvi- ja ennakkoperintärekisteri, siihen liittyminen, niin se otti ihan tuhottoman kauan aikaa. Et se meni 6 tai 7 viikkoa sitä ihmetellessä verottajalla. Ja sitten kun ne sai käsittelijän siihen laitettuun, niin käsittelijä lähetti mulle vain kysymyspatteristo ja sanoi, että hei, jäämässä huomenna lomalle, että onnea vaan ja menestystä. No onneksi yleensä verottajalta aika hyvin saa apuja, kun sinne soittaa, ja no mä sitten soittelin sinne ja saatiin sitten onneksi sovittu sillä tavalla, että siihen tuli toinen käsittelijä sille asialle ja ne hoiti sen sitten päivässä kuntoon sen jälkeen, että siitä verottajalle kiitokset, mutta siellä on ilmeisesti aika paljon sitten ollut käsiteltäviä asioita suhteessa niihin resursseihin, mitä heillä on, että eihän se nyt tietenkään yksilön vika ole, että ne hommat kestää, vaan se on. Johdon pitäisi järjestää riittävät resurssit niiden asioiden hoitamiseksi. No mitä muita haasteita, niin jonkun verran on saatavuusongelmia ollut, esimerkkinä nyt vaikka sitä Restrapilta, niin kuin tukkurilta saatavuus, niin tosi heikko. Tietysti tälleen, kun kausi alkaa olla jo taputeltu enemmissä määrin, niin sitten turha tilatakaan tietty varastoon hirveitä määriä, mutta se, että tiettyjen tuotteiden saatavuus, niin ihan ei oota käytännössä. No sitten tiettyjen tukkujen kanssa valmistajien on ollut yhteydessä useamman kerran, mutta sieltä ei mitään vastausta saa, että se on ollut yksi haaste kanssa. Että on sanonut raavittu kasaan ne tietyt tuotteet ja niille ne tavallaan tukkurit tai maahantuojat, niin siinä on ollut ihan työstämistä kyllä, ja sitten vaste tolleen kesäaikaan niin aika pitkään tietysti, kun kesälomalla ihmiset on, niin ei vastauksia ihan hirveän nopeasti saa sieltä. No nyt kaikki, jotka pyöräalalla on, niin tietää varmaan, tai pyörää alaseurannana, niin tietää varmaan, että toi tunturi meni vähän niin kuin konkurssiin, ja sitten siihen vyyhtiin liittyen, niin emoyhtiö Assel Group kans vähän niin kuin maksuvaikeuksissa. No mä sitten ihmettelin, kun mä oon yhteen tukkuun ollut suomalaisen maahantuojan ollut yhteydessä useamman kerran, mutta jos sieltä mitään vastauksia saanut, ja selvisi, että sitten tämä sama emoyhtiö, mikä tällä tunturilla oli, niin omistaa tämän suomalaisen maahantuojan, niin siihen liittyen mun on tarvinnut nyt sitten pari muuta tukkua yrittää saada heihin sitten yhteys, ja eilen sitten ensimmäiseen saatiin sopimus alulle ja toista sitten vielä odottelen vastausta heiltä. Että saan paikattu tavallaan sitä tarjoamaa, mitä se suomalainen maahantuoja olisi mulle pystynyt sitten tuomaan. No mitä muita seuraavia steppejä? No tietysti ne tilaamattomat tuotteet täytyy lisätä sen Shopify ja tehdä niihin tuotekortit, että sen verran on työstämistä vielä Shopify-alustassa. Muuten se on niin kuin alkaa aika hyvällä mallilla, että olisiko siitä joku 70-80% niin kuin koko työmäärästä tavallaan tehty. Että ja mulla on aika hyvät prosessit siihen jo hioutunut itselläkin, että alkaa olla tatsi siihen tekemiseen. No mitä brändejä mulla nyt tällä hetkellä on, niin renkaissa nyt esimerkkinä Tufo, Pirelli on tällä hetkellä, ja sitten jatkossa, kun saan nämä muut pari tukkua lisätty, niin sitten Svalbe ja Continental otan vielä siihen lisäksi. Rengaskoosta alkaen 40 millisestä, pikkasen päälle 50 milli, ihan tarkoituksella rajattu 3/5 pois. Työkaluja on tilaillut Lesyneltä ja sitten todennäköisesti Crank Brothersilta otan monitoimityökaluja. Sikäli mikäli toi toinen tukku nyt saadaan sopimus aikaiseksi ja saan sieltä niitä sitten tilattua. Et niiden saatavuus välillä kanssa tuntuu olevan aika heikko, että katsotaan miten käy. Pyörälaukkuja tilaan Restrapilta, niin kuin tuossa jo aiemmin mainihin, se nyt on ensimmäinen semmonen luotettava hyvä merkki, ja sitä nyt ei ihan joka Prismassa tyyliin myydä, että semmonen mitä itsekin haluan omaan pyörään laittaa, niin tilailen sitten samalla itselle myös. Jatkossa haaveena olisi ehkä sitten Apiduraa
mitä muita brändejä. Dynamic Bikeria, Silkaa ja Beatysia on tulossa, että niillä saadaan ihan hyvä tarjoama kyllä varmasti aikaiseksi. Ja sitten pikkuhiljaa täydennetään sitä mukaan, kun toiminta kasvaa isommaksi. No sitten kun ollaan saatu toi Shopify-alusta hierottu kuntoon, niin sitten täytyy ensimmäiset testit tehdä. Eli käytännössä tilaan itselleni, vien sen postiin ja katson, että se tulee, kaikki rahat siirtyy oikein ja postipaketti tulee perille, niin sen jälkeen voi jo ruveta availemaan sitä kauppaa. Ja tehty ennen sitä mun tarvii hankkia noin maksuvälityspalvelut, Paytrail ja sitten postipalvelu Shipitti vaikka siihen kylkeen, niin ne kuntoon. Ja samalla tulee nekin testattu sitten, että ne varmasti toimii. En nyt kaikkia maksutapoja lähde erikseen testaamaan, että luotan siihen, että Paytrail hoitaa sitten verkkomaksut ja niin edelleen ihan oikein. Lähinnä siinä on se, että ne kaikki tieto siirtyy oikealla tavalla ja rahat siirtyy oikealla tavalla. No sitten kun on tilaukset testattu ja kaikki toimii niin kuin pitää, niin sitten avataan kauppa, otetaan Shopifysta käytännössä salasanat pois ja jaetaan sitä tietoa muille, että kauppa on nyt auki ja voi lähteä tilailemaan. Tämä ensimmäinen niin kuin syksy, minkä takia tämä kauppa aukeaa niin penää tarjoamalla, niin se, että toi SEO ja geo-optimointi, sitä mä oon toki tehnyt sinne sivustolle, mutta se, että siinä menee oma aikansa, että se rupeaa haistelemaan Google sitä, että mikä sivusto tämä on ja kelle tätä pitäisi tarjota ja niin edespäin. Niin sen takia se kannattaa avata hyvin aikaisessa vaiheessa jo. Tämä kaikkihan nyt periaatteessa niin on valmistelutyötä sitä seuraavaa 27 kautta varten ehkä enemmänkin. Ja täytyy katsoa sitten, ottaako siihen jotain markkinointikampanjaa jonkun verran siihen laittaa kanssa sitten rahaa. Rahahan meillä on mennyt jo varmaan 40% koko budjetista, että saa nähdä miten tuo 10 tonnia aika pieni summa loppuviimeen, niin jos ajatellaan varastoa. Mä oon pyrkinyt sillä, että ei yksittäisiä tuotteita nyt ihan hirveitä määriä, että mieluummin sitten leveä ja ei niin syvä varasto olisi. Eikä sinne hirveästi kannata ostaakaan ennen kuin tietää, että mikä menee kaupaksi sitten ja mikä ei. No mikä nyt tällä hetkellä paras arvio, aiemmin me puhuttiin, että heinä-elokuu olisi se, että silloin on kauppa auki. No elokuun loppu on vielä ihan realistinen, että jos ei silloin niin viimeistään syyskuun puolivälin mennessä, niin uskoisin, että saadaan kauppa tavalla tai toisella auki, jos ei nyt mitään odottamatonta enää tässä vaiheessa tule, että kaikki menee niin kuin pitää. Kiitoksia kun katselit tämän videon ja nähdään ensi videolla. Se on moro!